Terve. Löysimme sitten kaupasta tämmöistä kuin poppamiehen piripiri soosia ja aina tästä tietääkseni kyllä tehnyt video, että mä en tiedä koska tää on tullut markkinoille. Mä oon kyllä niistä poppamiehen jutuista tehnyt, että sen puolen löytyy sieltä soittolistasta ruoka. Tässä on sitten katsotaan vähän mitä tämä sanoo tästä. Tässä on 201 millilitraa. Tämä maksoi jonkun, olisiko ollut 4,5 euroa, en ole ihan varma. Makua kisakatsomoja, tämä on joskus jääkiekon aikana sitten ilmeisesti. Katsotaan sitten vähän tuosta, mitä tuossa on aineosat. Niin. Tämä on mukavan tulinen piripirikastike, marinoi valella grillissä tai tarjolla dippinä. Maustekastike kanalla. Aineosat on vesi, tomaatti, murska, sipuli, kajanne, ruokosokeri, fermentoitu, punainen paprika, rapsiöljy, etikka, suola, fermentoitu, sitruuna, sokerimausteet, valkosipuli, korianteri, inkivääri, sipuli, juustokumina, oregano, muunneltu maissitärkkely, sitruskuitu, sitten on säilöntäaineita. Sitten ravintosisältö, tässä on niin kuin 101 kilokaloria ja rasvaa 4,6 grammaa ja hiilareita 13 grammaa ja proteiinia 0,9 grammaa ja suolaa 2,7 grammaa. Avattuna säilytettävä jääkaapissa, ravistettava. Semmoinen oli ne juttu, että nämä poppamiehen on kyllä kaikki vähän, mä oon niitä aika paljon käyttänyt ja mulla nyt tuossa ei ole mitään grillattavaa ja muuta, mutta kyllä tää varmaan käytän peruspurkerin, mitä mä aina näihin käytän, niin saa siihen makua vähän, kun sitten vaan aukastaan tää ja tässä on, joo, täällä on tää tietysti ja lähti helposti muuta. Mä en viitti nuolasta kun mä ajattelin, että ai niin, mä unohdin ravistaakin tietenkin. Joo, mä maistan sitä sitten. Tässä sanottiin mukavan tulinen, mutta katsotaan nyt sitten, mä otan tuosta ruokalusikan ja laitetaan nyt ton verran sitten siihen ja tässä on semmoinen juttu, kun mä tein sitä poppamiehen Firedemonista niin video ja mä sitten rehvakkaasti kanssa otin sitä ruokalusikallisen, niin mä laitan tänne kuvaukseen linkin siitä videosta ja no sitten siinä kävi sillä, että mä tein toisen videon perään siitä, että mitä kulissien takana tapahtui siinä kuvauksessa. Kun mä laitan siihenkin linkin, niin katsokaa ne, niin saa ruokalusikallinen uusia merkityksiä. Tää tuoksuu ihan kohtuullisen hyvältä. No, nyt vaan riskillä. Täytyy sanoa, että tämä on kyllä mukavan tulin, kuinka sitten käsitetään sana mukava. Mutta toivottavasti ei käy niin kuin siinä Firedemon-jutussa. Nyt tämänkin uskaltaa jo nuolasta tästä. Noin. Siis kyllä tässä potkua on, että kyllä niin kuin tämä poppamiehen on aina vähän semmoinen, että
siihen voi luottaa. Mutta tehdään nyt sillä lailla, että otetaan tämä vankiloihin ja sairaaloihin hampari esiin. Mä en muista, kuka sanoi joskus aikoinaan näistä halvoista, että nämä on ihan vaan niin kuin vankilaan ja sairaaloihin, mutta sillä nyt ei ole merkitystä, mutta mä laitan hiukan lämpää sen, niin sitten vähän maistella ton kastikkeen kanssa. Näissä ei ole kyllä mitään täällä sisällä muuta kuin toi pihvi ja siitäkään ei varmaan uskaltaisi lukea tuoteselostetta. Mutta laitetaanpas nyt sitten tätä. Kai se nyt sen verran sekaisin on, että tää on kyllä ei tästä sillä lailla tullut semmoinen olo, kun siitä Bayer-demonista tuli. Mä pistän nyt ton verran tohon. Mutta siitä Bayer-demonista kyllä tuli sillä lailla. No kattokaa ne videot, jos ette ole kattonut. Mutta nyt on semmoinen tunne, että tääkin hamppari sai makua. No, tää maistuu ihan kivasti, kun mä oon laittanut liikaa tätä, että ihan vaan ton verran. Tekis mieli kokeilla. Mulla on tuolla vähän sitä Ansun tulista sinappia. Tää on se Ansun ärjyntulinen silisinappi, että sitten kauan kun mä tein tästäkin videon, mä laitan kuvaukseen linkin tuohon, niin saatte katsoa, jos ette ole kattonut, niin tää sopis, kun on kumpikin tämmösiä aika ärjyjä, niin että miltä sitten maistaa, kun pistää tilkan sinappia vielä joukkoon. Pistetään ihan vähän tuohon yhteen kulmaan vaan. Ja laittaa sitten vielä tätä pikkasen siihen päälle, että kummonen sekoitus siitä tulee. Voisi olla ihan, tämä nyt on tämmöistä tuunailua, mutta tuolta sitten leikataan toi kulma irti. Tuli semmoinen sopiva suhde. Ei tullut niin kuin liikaa sinappia, tässä maistuu kumpikin nyt sillä ihan tasaiseen, mutta tämä oli sellainen tuunaushomma nyt vaan, että tämä on ihan pelkästään jo tämmöisenään niin kuin hyvää. Ei tämä niin kuin joka kuluttajalle ole, että kai tämä on semmoiselle niin kuin suppeammalle porukalle, mikä tykkää sillä, että kai tämä niin kuin polttaa suussa jo, ettei tämä sillä lailla hehku enää, että tässä on semmoinen kunnon polte. Että tämä on semmoiselle, mikä käyttää paljon kaikkia väkeviä silejä ja muuta. Mä tein joskus jostain, mä en muista kenen valmistajan se oli, onko sinne piripiri vinksejä tai jotain. Mä kaivan sen sitten, kun mä editoin tätä, niin sen linkin siihen videon kanssa esiin, niin saatte katsoa. Mutta tää on kyllä niin kuin tää on ihan semmonen, siis ykkönen. Siis kyllä menee jatkoon ja mä sanon, että tämmönen purkki, vaikka tää näyttää pieneltä, niin hyvä tää kestää. Miettikää nyt kuinka kauan tääkin on kestänyt mulle ja täällä on varmaan tohon johonkin, niin kuin, olisiko vähän yli puolet käytetty. Ja mulla on edelleenkin sitä Bayer-demonia tuolla, kun se on ihan semmoista, että tippa kerrallaan. Kyllä mä suosittelen tätä sitten tulisen ystäville, ettei siinä mitään. Ja kyllä tää mullakin jatkoon menee sitten, kun toi loppuu, että
ei sen puoleen, että taas kerran ei ollut poppamies pettymys. Mutta ei mitään. Tämmönen video taas sitten tällä kertaa ja kiitos kun katsoitte ja palataan seuraavien videoiden parissa ja ei muuta kuin morjens!